Moikka! Tänään tulin kertomaan yleissilmäyksen triggerpisteistä. Ja samaan pakettiin ajattelin ympätä myös vähän asiaa tästä lantioliikkuvuudesta. Ihan yksinkertaisimmillaan triggerpisteet ovat kehon osissa tai oikeastaan lihaksissa sijaitsevia semmoisia sumpuuntuneita kipupisteitä. Ja ne voi olla aktiivisia tavallaan niin kuin koko ajan, että se aiheuttaa sitä kivun tunnetta siellä lihaksessa koko ajan. Tai sitten ne voi olla semmoisia ajoittaisia, eli tietyissä liikkeissä tapahtuvia semmoisia kiputuntemuksia. Ja sitten toisenaan ne voi olla jopa semmoisia, että ne ei sinänsä oireille siellä vasta kun sinne antaa painetta. Ihan tässä hierojan työssä olen just törmännyt siihen, että nämä triggerpisteet myös aiheuttaa semmoisia heijastekipuja jonnekin päin kehoa. Ja tämä tietenkin todistaa sen, että ne menee siinä fasciassa, eli lihaskalvossa, semmoisena ketjuna. Ja näin ollen se onkin tärkeää myös huomioida sitten siinä hoitotapahtumassa, että käsittelee tavallaan sitä ketjua, eikä pelkästään vain yksittäistä triggerpistettä. Ja toki on olemassa sitten erilaisia hoitajia erilaisista koulutustaistoista, eli urheiluhierojia, fysioterapeutteja ja muita kehonhuoltajia, jotka näitä käsittelee. Ja sitten niitä voi käsitellä niin painettaessa niin käsin tai sitten nuppineulalla niin karkeasti tähän jaoteltuna esimerkkinä. Eli yleensä se triggerpiste on semmoinen nuppineulan pään kokoinen tai herneen pään kokoinen kohta, joka aiheuttaa semmoista ärtymisen tunnetta, kun sitä käsitellään. Ja näitä voi toki käsitellä myös itsekin näitä pisteitä ihan venyttelemällä. Sillä ei välttämättä pääse ihan niin syvälle, tavallaanko sitten tällä paineella, joka kohdistuu siihen tietylle kohtaan, missä se kipu ilmenee. Niin sitten sinne voi käyttää esimerkiksi golfpalloa, tennispalloa tai sitten vaikka faskia tämmöisellä foam-rullalla, jossa on semmoisia nystyröitä, niin niillä voi saada sen paineen sinne tietylle kohtaan, missä se kipu tuntuu. Ja tosiaan se, mikä näitä triggerpisteitä aiheuttaa, niin siihen voi olla monia erilaisia tekijöitä. Keskeisimmillään on kuitenkin löydetty sellaisia tekijöitä kuin stressi tai sitten ylikuormitus treenien ohella tai jotain tämmöistä liikavenyttelyä tai tämmöinen. Uskoisin, että yksipuolinen harjoittelu voi olla yksi tekijä tai yksi semmoinen vahva tekijä. Mutta yleensä kannattaa aina tosiaan epäillä sitä helpointa vikkaa, eli lihaskireyttä ihan puhtaasti vaan. Ja tosiaan urheiluhierojana toimin täällä Rovaniemellä, niin olen tässä työn ohella löytänyt semmoisia keskeisimpiä alueita, joissa näitä ilmenee. Niin se on tämä lapaluun alue ja sitten on tämä reiden alue. Ja tänne potkeille tulee myös. Ja tosiaan puhuin tuossa alussa siitä lantion liikkuvuudesta, niin se on minusta tosi tärkeää eritoten naisilla, totta kai miehilläkin. Ja breakdancessa, eli minä harrastan katutanssilajia kuin breakdance. Ja siinä on semmoinen asento nimeltä tai tanssillinen liike, baby freeze. Eli siinä tulee tätä lantion liikkuvuutta huomioitua aika hyvin. Ja sitten siinä se lihaskalvo, se ketju niin venyy samalla. Ja sitten siinä tulee nämä tietyt kohdat täältä reiden alueelta, nämä tietyt triggerpistealueet, joihin tulee se kyynärpäiden asento. Niin demonstroin sen liikkeen teille, niin pääsette vähän jyvälle, mitä minä sillä tarkoitan. En kerro tätä siksi, että kaikkien pitäisi tätä asentoa alkaa välttämättä tekemään tai harjoittelemaan. Toki turvallisessa ja hyvin ohjatussa ympäristössä voi olla hyväkin, mutta lähinnä ajatuksena ja ideana on se, että siellä on se ketju
ja ne triggerpisteet, jotka saa käsittelyä siinä, niin olen huomannut sen, että tämä on aika tehokas liike nimenomaan tänne sivureiden alueelle ja niihin kireyksiin, joita täällä voi ilmetä. Eli siinä mennään tämmöiseen asentoon, että kyynärpää tuonne ja toinen tuonne lantiolle pakaran alueelle. Ja sitten lähdetään soikokuvaan. Tämmöiseen asentoon mennään. Ja tässä sitten voi olla hetken aikaa. Tai sitten voi laittaa pään maahan ja olla tässä näin. Ja keho on kokonaisuus, niin pitää tehdä myös toisellekin puolelle. Eli tässä huomaa tämän, että on vähän tiukempi itselle nämä puolet. Mutta tähänkin asentoon kyllä pääsee. Ja täältä näin sitten tässä asennossa ollaan. Oh. Jep, pää voi lähteä maahan. Joo, mutta näin. Joo, palaan vielä vähän tuohon lantion liikkuvuuteen. Eli sieltähän yleensä aiheutuu monet oireet, joko alaselälle, pakaralle tai sitten tänne nivusiin ja etureisiin. Niin siinä mielessä ne on tärkeitä asioita huomioida siellä omassa lihassuollossa. Ja tosiaan triggerpisteisiin vielä sen verran, että sinnehän vaikuttaa vitamiinit, nesteytys, B-vitamiinirauta ja näin poispäin niin yksinkertaisimmillaan muutamia mainitakseni. Ei voi lähteä mitään yksittäistä vihollista tai syyllistä välttämättä hakemaan, että se on useiden tekijöiden summa, mutta ne on yhdet siellä vitamiineista ja sitten kalsium, magnesium ja suola. Suola oikeastaan on myös tärkeä. Ja mitä itse pidän tärkeänä myös, kun puhutaan suolasta mausteena ja muutoin, niin se suolan laatu. Laatu on varmasti semmoinen tekijä kanssa, joka on hyvä huomioida. Tällaisiin mietteisiin päädyin tänään. Ja tosiaan, jos herää jotakin kysyttävää, ajatuksia, videoita, joihin on hyvä paneutua, niin voin tutkia niitä ja tehdä niistäkin aiheista myös videoita. Näillä mietteillä tällä kertaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin, kunnes jälleen kohdataan.